Meillä maailman vahvimmilla miehillä on tärkeää se, että aktiiviuran jälkeen keksii sivistää itseään. Ikinä en ole sivistynyt ollut. Se, joka sanoo, että on, niin... Elämä ei ole vaan sitä, että nostellaan murkuloita ja arpuuseja ja... Minä olen opettanut Markun lukemaan. Markku, tule viereen. Ikinä en ole viereen tullut. Minä kävin Kipsalta ostamassa pehmeäkantisen pokkarin Kaari Utriota. Markku, ota kirja. Kirja? Lukemishetken jälkeen on kiva vähän muistella tarinan juonta ja sen juonikäänteitä. Markku.